Remo täällä ja on neljännen kesäkiveveen vuoro. Oikeasti jo kuukausi mennyt tässä about. Neljännessä kesäkiveveissä osassa 4-7 on vuorossa Mov Lindholmin giveaway. 91 kokonaisuus, pakki Movember-kortti, jonka viimeisin myynti on 100 tonnia. Sitä varten te kommentoitte tähän videoon tällä kertaa. Säännöt on jälleen samoja kuin edelliselläkin viikoilla. Jos haluatte niistä yksityiskohtaisemmat infot, niin kattokaa ne edellisviikkojen videot sitten siihen päälle. Mutta mä luulen, että aika monella asiat on aika selviä, jotenka voidaan siirtyä suoraan asiaan. Eli tähän viime viikon giveaway-pelaan, eli Mov Railin arvontaan. Eli taas tuli näitä kommentteja taas vaihteeksi ihan mukavasti, niitä tuli aika paljon. Ja tässä nyt tuli tämmönen pikku juttu, että Nikita kommentoi 3 kertaa, miten oli varavoittaja. No sehän oli siis 3 eri videosta. Eli siinä mulla ei ollut, siinä oli mulla niinku kaikki videot tässä näin valittavana siihen. Toisin kuin sitten taas nyt on vaan tämä yksi Mov Rail giveawayn kommentit. Ja jälleen hoidetaan se täällä random comment pickerissä. Ja tällä hetkellä nuo mun tiedot näyttää, että tässä videossa oli semmoset reilut 300 kommenttia. Eli no jälleen. Niin, mitä vähemmän kommentoi, niin sitä todennäköisemmin ne, jotka kommentoivat nyt siihen kyseiseen videoon, niin sitä paremmat mahdollisuudet niillä on voittaa. Joten nappas taas tuosta tämän Mov Railin giveawayn URL. Pistetään se tonne ja ladataan kommentit. Ja näin ollen seuraavasta nappia kun painaa, niin sieltä pitäisi se voittaja löytyä. 310 kommenttia. Hetki lähestyy. Jotenka voittaa. Taija on tällä viikolla sellainen henkilö kuin Epu 2. Annetaan se vähän upota nyt kansaan, koska hänellä on nyt näin ollen etuoikeus seuraavien 3 päivän ajan tähän Mov Railin, kunhan katsomme ensin, että onko herra legit, ja vastaus on, että kyllä, ainakin täältä YouTuben osalta. Sitten on se PS Plusan katsastaminen sitten tämän jälkeen. Mä katon sen nyt suoraan. Säästän teidät siltä, että nyt kävisin tuolla PS4:llä nopeasti, että hoidan tämän videon nopeasti alta pelkästään täällä OBS:ssä. Ja kappas, Epu 20 on mun ystävälistalla ja hänellä on PS Plussa itse asiassa onlineissa juuri tälläkin hetkellä. Jotenka siitä voitto lohkeaa. Voisi laittaa sille viestiä etukäteen, että voitit giveawayn. Mutta annetaan nyt odottaa tohon lauantaihin vielä. Eli kun tämä video tulee ulos lauantaina kello 21. Siitä sitten siis, jotenka no sitten hoidetaan nopeasti ne 2 varavoittajaa, jotka näyttävät tältä erää tyytyvän kohtaloonsa. Mutta painellaan näitä nappeja nyt tässä, kun näitä nappeja on sitten käytössä. Että randomly pick winner again, Ricky Boy. Herra on legit täältä osin, mutta hänellä ei ole PS Plussaa. Ainakaan tällä kyseisellä PSN, joten aloitetaan taas uudestaan. Eli Krikulytin ei ole ensimmäinen varavoittaja tältä osin, koska hänellä sitä PS Plussaa ei ollut siellä. Joten tästä koitetaan Lokkilat. Näyttää legitiltä YouTuben mukaan ja on sitä legit myös PS Plussan kanssa. Vielä toinen varavoittaja nopee, noin El Capitan 81. Hän on legit YouTubessa ja myös on sitä myös pleikalla, vaikka mä en sen trofeja näe, niin mä näen sen PS Plussan kuitenkin. Se on hyvä, että sitä PS Plussaa ei kai voi sitten piilottaa mitenkään, mutta tää oli kai sitten tässä tältä erää. Elikkä jos vielä lisäohjeita vaaditte, niin siitä sitten näette voittajat videolla. Joo, tein tän arvonan siis torstaina 14. heinäkuuta tossa kello 4 ja 3 välissä. Otin nyt siis tarkistukset suoraan, etten mene tuonne PS4:lle ollenkaan. Otan lyhyt sääntöjen kertaus siis niille, eli kommentoimalla osallistuitte tähän Movember Lindholmin giveawayhin. 1 PSN vain on mahdollista laittaa teidän osaltanne, ja sillä PSN:llä, minkä laitatte, niin sillä on oltava PS Plus, muuten ette voi voittaa. Joten vain 1 kommentti, missä on se PSN, ja mitään muuta siihen kommenttiin en vaadi. Ja jos tulee toinen kommentti teiltä, missä on se sama PSN, niin sitten olette ulkona, vaikka teillä olisikin PS Plussa. Mutta jos kommentoitte jotain muuta, missä ei ole teitä PSN siinä toisessa kommenteissa tai muissa kommenteissa, niin sillä ei sitten ole väliä. Se, milloin mä tämän arvonnan suoritan, niin sen ajankohta vaihtelee kylläkin, mutta kuten tästä nyt huomaa, niin viimeisimmät osallistujat, niin viimeisimmän 24 tunnin aikana enää 2 kappaletta tuli valtaansa, niistä tulee jo ihan niin kuin tässä alkuaikoina, jotenka
Se on ihan ideaalia suorittaa tässä keskiviikkona tai torstaina se arvonta. Torstaina nyt yleensä viimeistään. Ja nämä varavoittajat mä siis arvon sen myötä, että jos varsinainen voittaja ei ole sitten paikoilla, vaikka jossain ihan muualla kuin Pleikan ääressä ensimmäisten päivien aikana, kun tästä video on julkistettu, niin jos kolmen päivän, ensimmäisen kolmen päivän aikana, kun video on julki, eli sunnuntai, maanantai, tiistai kello 21 mennessä, ei laita mulle viestiä, että mitä laittaa myyntiin, minkä kortin, että mä tulen laittaa sen Lindholmin siihen sitten vaihtotarjouksena, niin sitten se siirtyy niin kuin varavoittajalle, ensimmäiselle varavoittajalle seuraavan kahden päivän ajaksi se oikeus siihen giveaway-pelaajaan. Jos ei hänkään ole paikalla, niin sitten hyvin epätodennäköisesti kylläkin, mutta siis toisen varavoittajan rooli astuu esiin sitten sen viimeisen päivän aikana, kun hänellä on sitten oikeus siihen pelaajassa ei ole vielä siinäkään vaiheessa mennyt, mutta tähän ja mihinkään varavoittajan ei tähän mennessä ole jouduttu turvautumaan vielä kertaakaan näiden ensimmäisen kolmen giveaway-pelaajan aikana, jotenka hyvin epätodennäköistä on, että siihen jouduttaisiin turvautumaan oikeastaan kertaakaan. Jotenka siinä taas hommat lyhyessä pähkinänkuoressa ja päätetään siihen, että mä näytän sen viime viikosta vielä edellisen, eli Movember Hoffmanin antamisen pois voittajalle. Joten näkemiin tältä erää siltä osin. Jotenka tähän loppuun siis nyt sitten saan toivottavasti videolle tämän Hoffman-hommeluksen. Siinä on, että laitoin Training Plus ja Handscore, lähtöhinta on 200 KE, tiiminimi HC ja Hurrikane. Ja täällä olen sitten laittamassa sitä tähän korttiin. Kuten näkyy, niin tiedot ovat kunnossa. Jotenka vaihtotarjouksena Movember Hoffman kahden viikon takaa arvonnasta voittajalle. Siitä niin. Ja tämä tästä tältä erää.